No niin, tässä on Jami Kuparinen Häkki Radiota ja takakuristus Next Generation tapahtumasta. Mulla on Ville Heikkonen, mies kohtas Kenneth Matsonin illan ensimmäisessä Superfightissa. Meni täydet 20 minuuttia. Ihan alkuun, kuinka paljon sua hämäs tai ärsytti, että Kena oli Venon puvussa? Ei yhtään. Ei yhtään? Ei se, mitä se mulla? Kai se saa otella vaikka melkein alasti, ei se mua haitannut yhtään. Se on ihan normaali päivä. Vaikeuttiko se yhtään sitä grippiä tai mitä? En mä ainakaan huomannut mitään eroa. Et mä epäilen, että se vaikutti vaan Kenan hapensaantiin, että jonkun verran se puuskutti siinä heti alussa. Että. No, puhutaan matsista heti kärkeen. Mitä siinä tapahtui? Sä linkutit siinä, sanotaan, oliko 5 minuutin jälkeen aika pahasti. Loukkasitko se jalkas? No mä repäsin itteni siitä Kenan otteesta pois ja tuntui, että jotain antoi tuolla pohkeessa periksi. Ja sitten ei sen jälkeen tehtykään matsis enää mitään, että vittu, ei pystynyt tekemään mitään. Yritin sitten siitä istuvalteen pelaa ohitusta, mutta eihän se toimi pitkään jalkoja vastaan. Että ei voi muuta sanoa kuin, että anteeksi. Ei pidä mitään anteeksi pyyntää, se oli kuitenkin viihdyttävä matsi. Tuntuuko sinulle, että sulla oli missään vaiheessa semmoista hyvää tilannetta lopettaa ottelua? No olihan siis se jalkalukko, mutta siinä alkoi taas vähän ehkä hätäili. Sitten siinä oli se kimura, mutta ei mitään suurempaa, mutta kyllä mä koin, että mä olin lähempää lopetusta ehkä, en mä osaa sanoa. Ehkä kuitenkin mennään sellaisten puolueellisten lasien läpi. Mitä sä tykkäsit tämmöistä submission only säännöistä? No siis vähän vaikea sanoa, että se on, vaikuttaa tosi paljon, että minkälaiset otteluparit. Et mä en ehkä kuulu tänne, koska mä näissä lukkopainin kautta brassijuitsukisoissa onnistunut kauheasti lopettaa porukkaa, että se on yleensä sellaista, haetaan kaato ja grindataan se loppuaika, ja jos saadaan ohitus tai lopetus, niin kaikki on kotiin päin. No olisitko kuitenkin, kun sä sait sen kutsun, niin millaiset mietteet sulla oli? No totta kai. Jos tällainen kunnia tulee, niin miksei? Mielellään tulisit uudelleenkin. Sut olisi kuitenkin paljon viihdyttävä ottaa. No jaa, ei se nyt niin. Mun mielestä. No joo, totta kai. Ehkä pitää katsoa, että onko se fiksua tulla. Et kyllä mä totta kai tuun, jos kutsu käy. No, varmasti nähdään miestä vielä uudelleen.